pääsin. Ja olen nyt airportilla. Kyllä tohon meni niinku 45 minuuttia, että tosta pääsi läpi. Ja sitten piti mennä sen QR-koodin kanssa, mikä laittaa siellä Japan webissä. Ja sitten vielä passit ja jotkut kuvat ja sormenjäljet ja näin. Mutta nyt olen täällä airportilla ja etsin itselleni ruokaa. Sen jälkeen bushisin Osaka Stationille ja sitten Tokioon lähti juna 16:30 Shinkansen. Mutta siis ihan jäätävän hyvä fiilis ja siis toi iski tossa kohdassa, kun lähdettiin niinku koneesta ulos. Että oikeesti mä oon nyt Japanissa, mä tulen täällä 2 kuukautta. Ja niinku, mä oon oikeesti ihan tosi paljon maailmaa. Tää on eka kerta olla näin kaukana. Ja toinen kerta, kun mä oon niinku ulos. No Lontoota ei lasketa, mut niinku ulos Euroopasta. Et silleen paremmat olisi Saudi-Arabia, kautta Dubai ja nyt on Japani. Ja ihan ykkösasiana on jotenkin tosi kotoisa olo siitä, että mä en oo erilainen. Ja siitä, että tuntuu, että näkee paljon itseänsä täällä niin ulkonäöllisesti ja piirteitä, niin se tuntuu jotenkin tosi hyvältä. Mutta joo, mutta täällä mä olen ja täällä mä nyt elelen sitten. Mun pitää vähän enemmän vielä hypettää siis nyt ensin näin ensimmäisen Lawsonin, eli tommosen ravinto, mikä supermarket, ruokakauppa, tämmönen pienempi. Ja sitten tossa varmaan edessä on ensimmäiset vending machines, siis mä oon nuorena katsonut niin paljon kaikki vending machines videoita Japanista ja jotain, että finding the weirdest vending machines in Japan tai sitten just jotain, että convenience store haul tai tälleen, tasting everything from 7-Eleven. Nyt mä oon ihan super hype, musta tuntuu tosi, että mun nörttiminä, Japanin nörttiminä on nyt niin kuin iloinen ja näin kanssa ekat captured, en vielä tiedä, mutta niitä capsule toys, mihin laitetaan rahaa ja sä pyörität. Siis mä en usko tätä oikeesti. Mä en usko, että mä oon nyt täällä. Ja että mä saan olla täällä niinku vielä 5 viikkoa ja sit vielä niinku turreinen 3,5 viikkoa. Täällä on siis nyt jo todella hyvin pukeutuvia ihmisiä, mistä mä tykkään tosi paljon. Ja sitten isona ekstra on se, että mä olen ihan aika reilun pitkäkin jopa. Siis kun mä kävelin tosta pois, niin kun toi lento tulee ja sitten kävellään sitten Arrivals kohtaan, niin menee kaikkien päiden yli, siis niin kuin naisten ja jopa joistenkin miesten. Siis minä olen pitkä, mun 162-senttinen ääs on pitkä täällä, niin kun tää nousee mun päähän ja tästä tulee hirveä iso eko mulle, mutta ehkä se on ok. Mä halusin vaan mennä, siis tossa on toi convenience store, ja mä halusin vaan mennä sinne, mutta mä tiedän, että mun pitää eka päästä tän package-jutun kanssa, tai siis tän luggage kanssa jonnekin, ja sitten mä voin jatkaa mun matkaani. Ja tää on siis pinkki ja täällä on kaikki söpöissä. Mä rakastan söpöjä pakkauksia. Vaikea kun on nyt puhunut vähän enkkua taas ja sitten en mä tiedä, kans on tosi väsynyt. Mä en nyt pysy pöksyissä, niin mä haluan ostaa tällaisia, koska täällä on paketettu ihan kaikki. Siis nyt on joku sateenvarjokin niin ihan supersöpösti. Ja tässä on nyt noita sandwiches, mistä on paljon. Oon nähnyt niitä convenience store videoita ja mä oikeastaan haluaisin käydä katsoa kaikki noin vending machines ja tukaa kaikki murat sinne. Mut ei, nyt mun pitää get my shit together ja etsiä se luggage service ja kysyä mitä maksaa. Ja sitten etsiä seuraavaksi se bussi sinne Osakaan, että mä myöstyn mun Shinkansen bullet trainista. Mut joo, oh my god. Joo. 6号車と7号車の間には通路はありません。お間違いのお客様いらっしゃいましたらホームからお願いいたします。Mulla meni aika kirjakohtuudesta. Siis kävin lentokentällä etsimässä sitä package service, että joku olisi lähettänyt sen mun isomman laukun sit suoraan tänne mun Sakura Houseen, mutta ei sopinut, kun se on Airbnb. Kinda, kun se on asunto eikä hotelli, niin ei kumpikaan firmasta lähettänyt. Netissä kyllä luki, että olisi lähettänyt, mutta ei nyt voi mitään. Mä kannan sitten etsin lippua ja en ymmärtänyt niistä 1000 eri lippukoneista ja lippuyhtiöistä mitään, niin sit mä otin vaan Gloomin ja varasin tän sieltä. Mä varasin ehkä väärän, varasin aluksi Shin Osakasta Tixille, mutta sitten sain peruttua sen ja sitten sain sitten vihdoin lipun ja löysin aseman ja löysin laiturin ja nyt olen junassa. Tämä kestää 50 minuuttia. Näetkö mä sanot, että muistaa ostaa premium-lippu normaali lipun päälle, mutta mä en kyllä tiennyt semmosesta. Ja no mä nyt laitan tohon Cloakiin, ellei mä oikein lipun. Ja en halua myöskään olla sit lähes, kun se kestää 2,5 tuntia tulla sieltä. Mut joo, tää on tämmönen lähikuva. Kanavalla, ja tämä on siis Hello Kitty-kuva.
Että kyllä, ja valitsin sen ihan siis sen takia, että on Hello Kitty-juna. Ja siis totta kai, koska siinä lukee, että se menee siinä osakaan. Joo. Pääsin siinä Osaka Stationille. Tää on aika iso paikka. Tuossa mun vieressä tommonen map, mitä mä aion kohta kattoo. Ja varmaan käydä jossain safkaamassa. Mietin, että jos mä voin vaihtaa sen mun Shinkansen lipun, koska se lähtee 2 tunnin päästä. Mutta sitä ei pystynyt vaihtamaan enää. Ja nyt mä katon... Ootas hetki. No, Shin Osaka joku Eki Station kauppa tai jotain, niin mä nyt menen sinne työttelemään. Vähän vaikea näiden matkalakkojen kanssa, mutta ei se nyt mitenkään ihmeellistä. Mä luulin, että se olisi vaikeampaa, mutta koputan puuta. Mutta tossa on nyt alkaa tulla vähän huono olo. Mä en oo syönyt hirveän hyvin, muut kuin niitä lentokenttäruokia, mutta aika pienet. Ja ne on semmoset kuin on, mutta toi näyttää tosi hyvältä. Mä oon nähnyt tosta Googlessa tai siis jossain Instagramissa. Hitto, mun lähtee kohta ääni. Ja mitäköhän muit? Onkohan mä tonkin nähnyt? Ja sitten joku cheesecake kans. Joo, nyt on kyllä aika huono olo. Ja omurais pitää kans jossain kohtaa käydä hakea, mutta ehkä sit kun mä tuun takas. Tää, mutta tänne mä käyn nyt kurkkaan. Mä tänne ihan vähäksi katsotaan, ihan sama. Mä nyt katson tälleen nopeasti vaan. Tää on siis aivan älyttömän kivalta. Siis nam. En mä oo päässyt edes 10 metriä pidemmällä. Täällä on niin söpöinä kaikki pakkaukset ja muut. Siis niinku oikeesti siis mä haluan ostaa nää kaikki. En siis ostaa, en oo yritän olla ostamatta, mutta siis haluaisin ostaa ja rakastan kaikkea video shoppingia. Mutta niin, siis täällä on ihan liikaa kaikkea söpöä. Siis mä voisin käyttää monta tuntia täällä kaupassa. Ei, täällä on soap dispenser, mistä tulee tommonen tähti. Siis mä oon nähnyt varmaan oikeesti. Mä oon niin jotkut tällaisilla. Nää on niin hienoja. Tässä on bentobokseja, mitä voi ostaa tonne junaan. Mäpä tässä katselen. Ja siis näissä on hienoa se, että siis nää on niinku feikki. Että täällä on yleistä se, että ei oo niinku aitoa ruokaa. No ei oo pysty voi nyt tolleen vaan pitää sitä tossa päivät pitkään, mutta tilaa, että joku tekee niillä. Mä en tiedä, onko se sit muovista vai mistä. Mut siellä ihan supersiistiä. Tossa on kaikkia noita vaihtoehtoja ja juomiikin ja muuta. Mä en tiedä mitä mun pitäisi ottaa. Mä haluaisin syödä ihan kaiken. Liikaa informaatiota mun aivoille. Mä oon ihan liian innoissaan nyt ensinnäkin noista Train Station jutuista, mitä mä äsken kävin katsomassa. Ja nyt tässä on bentoja ja kohta mä pääsin vielä se vedellä niin niinku I can't. Mut ihan näköinen. Sain käteeni nyt Eksandon eli Expensive Cheese. Sitten sain tämmösen, mä en tiedä, onko tää onigiri. Rice joku. Varmaan vähän niinku joo. Noin. Sitten Pikachu puree-kartteja. Mä oon nähnyt näissä jotain videoita niinku viinirypälä joku muu maku. Mut hauska Pikachu just sen takia, että siinä on se pakettiin. Sitten mulla on mango limsä, mikä Tropicana villimehua, eli vetyn topimehu. Ja sitten panko bread, eli melon panko. Eikö se oo? Ei melon pan. Mut melon panko. Yes. Mä haluan aloittaa ehdottomasti tällä. Ja sitten se on eli tässä on totta. Arvo. No, joku mitään.
Menisin palauttamaan muuten. Yleensä kyllä karvan takia kyllä palautan, mutta en osaa puhua japania, niin I'm saving myself the trouble. Ihan sama, ei haittaa. Jos olisi japania, sanoisin kyllä. Tämmösen niinku sisähengittää vai näin? Mut mä odotan, että mä pääsen Tokioon. Kun nää kassit on pois, niin mä käyn illalla jossain kaupassa. Niin mä haluan käydä sit rauhassa kattoo. Ja mä pystyn rauhassa kattomaan, kun jää koko ajan kurkkaa, että onko kassit tallella. Mä etin vessassa niinku kassit siihen käsienpesualtaan viereen. Ja nyt mä etin tohon tommonen infotutri, mä etin siihen viereen. Ei kukaan niitä viereen, mut silleen just to be sure. Sure. Mä sain vielä wet tissue, mikä on ihan superhyvä. Koska silleen obviously mä aion syödä ne nyt, niin se otti sen mukaan. Se puhuu mulle japania, which I actually love, koska niin. Tai mulla on vaan jotenkin hyvä. I'm part of the culture even though I'm not. Tää maksoi... No en oikeastaan tiedä, niin se on tosta ihan selvää. Mutta yhteisen maksoi 6 euroa. Mulla on hirveen conscious olo, koska mä en yleensä kuvaa. Mut joo. Essentials Mango Blend. Tässä on varmaan mitä 7 grammaa. Mä kävelen Turussa. Niin harvoin jos mä kävelen, niin mä näen joku toisen aseellisen mua vastas. Ehkä silloin tällä joo. Joo. This is good. Että siis kananmuna, tämmönen valkoinen pehmeä leipä voi olla näin hyvä. Siis tää on hyvä. Siis tää on ihan älyttömän hyvä. Ja mä oon aika valikoiva ruoan kanssa, vaikka tää on. No, mitä lähetät soi? Se on varmaan se, kun se on tämmöset pehmeät leipää, sit on majoneesia. Pahoja. Pakko sanoa, että jos mä maksan niinku lennoista, mitä se minimi oli. Jokainen lento Elefantissa maksaa 700 vähintään. Mä maksan 1200, niin kyllä mä oletan, että mä saan niinku hyvän ruuan. Ostin mun ensimmäisen tuotteen. Se on PR Orange Sorbet tämmöisestä vending machineista. Nyt on siis tosi hyvältä. Baskin Robbins. Maksoi 370, eli siis edellinen. Stationilla, eli sillä omalla stationilla. Oli kyllä matka, oli kyllä päivä. Hirveän väsy päällä tyhjää. Ja pitää mennä hissi. Let's go. Pääsin nyt tempille tai siis pääsin vähän aikaa sitten, kävin sit kaupassa ostaa ruokaa. Tosi väsy olo, heittää päästä aika paljon, musta nyt se on se uni. Ja sitten mä sit on ollut paljon kattonut näyttöä. Joo, tohon laitoin nyt mun tavarani, järjestin nätisti, pääsin tänne huoneeseen. Oli vähän vaikea löytää tää paikka, mutta mun pitää ottaa huomioon video. Se oli semmonen pikku narrow alleyway, mistä sun piti mennä. Tois voinut olla ehkä paremmat ohjeet. Mutta pääsin sieltä Shinkansenista. Nukuin ison osan ajasta. Sitten melkein jäin väärällä pysäkillä, mutta varmistin vielä vierustovereilta, niin sitten sanoin, että ei, tuosta seuraava. Sitten mä olin, okei, näin Shinakavassa. Ja itse noin silmälapset tuntuu väsyneeltä. Niin menin sieltä ja sitten mä en halunnut mennä Shibuyan kautta, niin mä menin niinku ei niin suosittu reittiin tai niin, koska Shibuya on tosiaan se keskusta, niin mä en halunnut, että mä olen noiden kassien kanssa Shibuyassa ja sit siellä on hirveä. Muutenkin kello oli tyyli siinä kohtaa, kun mä menin niin 19 tai 45 tai jotain 20, niin sit siinä luki Googlessa, että niinku busy as it gets. Niin aika väsynyt ja sit
kanssa se matka on sen verran iso, että kun mä kävelen, niin mä en ole tarpeeksi pitkä. Mä saisin nostettua sen tarpeeksi ylös, ihan 50 senttiä vaan riittäisi ylemmäs, mut joo, selvisin. Kyllä mä sit löysin tän, pohdin vähän aikaa ja ihmettelin. Täällä on tämmönen en sanoisiko se Intiasta tullut tyttö. Sitten on hollantilainen poika. Ja sitten vikaa mä en tavannut, mutta hän kuuli tuossa äsken aksenttia, niin saattaa olla brittipoika. Ja tapasin tosiaan sen tytön. Sitten sen hollantilaisen me vähän juteltiin, tutustuttiin näin. Ja menin tuon kauppaan. Siis toi ilmastointi, mikä oli sama siellä lentokoneessa ja tässä. Siis toi ei tee mulle hyvää. Toi saa jotenkin hassun olon. I don't like it. Maksaa 100 jeniä 10 minuuttia. Mä olin, että okei, tosi kiva. Sitten hän näytti mulle sen paikan, käveltiin sit ohi. Sitten mä pysähdyin johonkin drugstoreiin. Siellä oli pelkkiä japanaisia kirjaimia. Ja sitten etin sieltä perustui, huomasin, että siellä oli niinku Niveaa ja näitä. Sitten mä ostin hammasharjan. Sitten mä ostin hammastahnan. Joku tyyppi haki tämmösen, niin mä nyt otin tän. Varmaan tää kuuluu hyvä basic jutun. Koska mulla ei ole mitään puhdistusta. Värillisen huulirasvan. Levenistä. Tokio-kauppaan soitin Veitsulle ja sitten kävetin sieltä läpi. Mä ostin kimchi-purkkiin, Jongan kimchi. 370 grammaa, mitäköhän se oli? 3-4 euroa. Itsestään sulkeutuva purkki. Ja mä haluan ostaa tän, syödä tän ja tuoda tän purkin kotiin. Mä haluan tuoda meitä monta. Auttaa pitää nää hoituvat kotossa, kun on sitten tanssiesityksiä ja muuta. Niin ja sitten joo. Jättää tän huomiselle. Mulla ei oo nyt semmonen olo, että mä haluan syödä sen. Videot näiden pitäisi ottaa yskän kanssa tai niinku sore throat. Niin. Otin nyt sit semmosen. Asin vettä kanssa. Vesi täällä maistuu, ei mitään lausuksi. Mä ajattelin, että siinä olisi joku eri maku. Esim. Berliinissä oli silleen, siinä oli tietty maku, semmonen vahva. Mutta tässä ei ole oikein mitään